Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan kymmenennettä Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Ää, tällä kertaa, että valitettavasti saa taaskaan facecamia, koska mä oon niin taitava ihminen, että mä olin unohtanut jälleen kerran ottaa tai vaihtaa akun tuohon kameraan. Ja itse asiassa mä yritin vaihtaakin sitä akkua, mutta mä olin niin taitava, että mä olin unohtanut myös ladata mun varaakun. Joten tällä kertaa mulla nyt ei valitettavasti ole kameraa, jota voisin käyttää, mutta no, eiköhän se mene ilmankin facecamia viime kerralla me aloiteltiin täällä, ei kyllä aloitettu kristallikallon valtakunnan, kun kadonneen aarteen metsästäjien parissa. Ja me vedettiinkin ekaksi semmonen baaritappelukenttä, minkä jälkeen me käytiin tuolla Kairossa tappelemassa. Tää tosiaan imitoi Kairon keskustaa tai sitä paikkaa, jossa me taisteltiin viime kerralla. Ja nyt meillä olisi sitten seuraavana osoitteen sielujen kaivo, jonne legendan mukaan tää... Liiton arki, jota me nyt siis etitään, ne olisi kätketty. Tämä on itse asiassa sinänsä ihan mielenkiintoinen homma, että siis mä oon tuota, tehnyt uskonnossa, tein semmoisen esitelmän, mä oli lukion uskonto, mikäs vitoskurssi uskonnot populaarikulttuurissa yhtenä aiheena, niin siellä piti tehdä semmonen pieni tutkielma, niin mä tein siitä aiheesta, että miten niinku tavallaan realistisen kuvan tää Indian Jones ja kadonneen aarteen metsästäjät esittää tästä tuota sielujen kaivosta ja kadonneen aari tai liitonarkin sijainnista. Mulla on olemassa siitä videosta melkein valmis käsikirjoitus, joten jos mä joskus jaksan, niin mä rustaan sen loppuun ja julkaisen teille videona sen, että miten tai että millaisiin lopputuloksiin minä päädyin. Mä sain kympin siitä esitelmästä ja tutkielmasta, että se meni ihan hyvin, mutta täytyy sitä katsella tosiaan joskus. Ja täällä sielujen kaivossa meitä odottaa tällainen pieni mysteeri, että siis oikeastihan ne ei paljastanut sitä tarkkaa niin kuin liiton arkin sijaintia. Eikö niin, itse hei anteeksi, nyt mä oon muuten väärässä. Me ei vielä olla sielujen kaivossa, vaan me ollaan tällaisessa niin kuin välitilassa. Ja täältä välitilasta käsin meidän pitää nyt saada selville, että tää esittää tämän niin kuin, paikan pienoismallia. Ja legendan mukaan tämän pitäisi kertoa tämän auringonvalon tiettyyn aikaan, tiettyyn, tietystä kohdasta katsottuna, että missä se liitonarkki sijaitsee. Mutta joo, tosiaan, ei mennä nyt siihen elokuvan tapahtumiseen tarkemmin. Äh, tänään on tuota keskiviikko, kun minä nauhoittelen tätä videota, ja te saatte tämän videon jo tänään keskiviikkona. Mähän yleensä teen aina sillä tavalla, että mä siis nauhoitan, niin kuin yleensä siis mä nauhoittaisin aina tiistain, tiistaina keskiviikon videon ja aina niin kuin siis yhden päivän etukäteen. Mutta tänään kävi valitettavasti semmonen, tai ei tänään vaan eilen, mulla oli niin paljon kiireitä, että mä en millään kerännyt eilen nauhoittamaan videota, joten täytyy jättää se nyt tänään keskiviikolle. Saa nähdä, miten tää onnistuu. Mä pyrin kuitenkin, jos mulla tänään nyt vaan on vielä aikaa, niin mä pyrin nauhoittamaan myös huomisen videot, ja ei tule sitä ihan hirvittävä kiire niiden kanssa. Koska se on aina hieman ikävä, jos joutuu samana päivänä niin kuin kuvaamaan ja editoimaan ja julkaisemaan samalle päivälle jo videon. Siinä on aina riski, että jotain menee pieleen, kun ei kerkeä niinku tarpeeksi tehdä vaikka editissä asioita tai muuta vastaavaa, mutta joo, eiköhän tämä nyt toimi miten pitää. Viimeksi on oli tullut taas ihastuttavan paljon kommentteja, joita me ruhutaan nyt käymään läpi. Norppa11 oli kommentoinut, että hänellä on nyt etäkoulua eikä oikein tarvitse opiskella, kun on tuttu aihe, joten video tuli hyvään aikaan. Se on hyvä, jos video tuli oikeaan aikaan. Ää, sitten tuota Oskari Vartiala oli kommentoinut tuosta mun maiden ideasta Itsekään ei ole koskaan kiinnostanut My Date tai My Week, koska eihän ketään kiinnosta, kun käyt lenkillä ja mitä syöt ja niin edelleen, vaan jos haluaa kuunnella jonkun kuulumisia, niin kuuntelee mieluummin puhemuodossa. Ja joo, mä oon itse asiassa hyvin samaa mieltä, että mä en, niin kuin, en tehnyt koskaan sitä My Day videota enkä nyt tule varmaan koskaan sitä tosiaan tekemäänkään, eikä mua kyllä oikeastaan niitä kiinnostaisi kattoakaan, niin se on sinänsä ihan loogista, koska kuten sanottu, niin paljon mieluummin mä kuuntelen, miten jollekin toiselle menee, eikä kotoa, että siellä se kirjoittaa 500 että kertaa koulutehtävä ja siinä se syy ja taas makaronilaatikko, että jippiduu! En olisi ikinä voinut tätä arvata. Ja täällähän oli näitä käärmeitä, tai oikeastihan ne käärmeet oleskeli siellä sielujen kaivossa vartijana, ja ne niitä jotain hyvin myrkyllisiä. Mutta tehon lisää kommentteja. Ilmari Rajamäki oli kommentoinut, että siinä miekkaäijä kohdassa piti olla semmoinen homma, että Harrison Ford olisi vetänyt kunnon tappelun sitä miekkailijaa vastaan, mutta sitten tällä indin näyttelijällä että Harrison Fordilla oli ruokamyrkytys sen kohtauksen aikana ja se sen takia, että tuota, joku niistä niin tuottajista vaan että Jones-vauhtaa ja hylmä viileästi ampuu sen tuota miekka-äijän. Ja itse asiassa, joo siis, mä olin lukenutkin tuosta aiemmin, mutta mä en sitä siinä videossa, videota kuvatessa muistanut. että kiva, että te katsojat tarkennette mulle jotain tämmösiä. Ja joo, sitten oli tullut tuota... E-S-niminen käyttäjä oli kommentoinut, että vihaa kaikkia tämän pelin tasoja, joissa on tuo lasermekaniikka, mutta no, ei sitten varmasti ole sun lempparitaso. Ää, Ekku Karki oli kommentoinut, että toi eka taso on sellainen, jonka muistan parhaiten, eli tosiaan se vaaritappelu. Se on kyllä mullekin niinku, se on jäänyt lapsuudesta tosi hyvin mieleen, koska mä olin niin surkea sen kanssa, mä en ymmärtänyt, miten se toimii, se tuota... Ää, tää itse asiassa just tää samanen valomekaniikka, niin se kyllä jäi mulla itselläkin päähän. Tämä taso on kans kyllä semmonen, jonka parissa on tuskaillut paljon. Äh, tuota, Synix oli sitten taas sanonut, että toi level, minkä pelasit toisena, oli pienenä mun lempari. Ja joo, siis tuo, kaikki noita taistelut, mä oon kyllä itsekin tykännyt niistä aina hyvin paljon. Ja sitten tuota 400 tilaajahan mun kanavalla meni rikki, niin niistä, siitä oli onniteltu paljon. Kiitoksia. Äh, Jonne Vallinen oli kysynyt, että kuka on mun lempari näistä leffoista. Mä vastasinkin, että se Markus Brody vai mikä se kaverin nimi on. Äh, siis tuossa Jones, Indiana Jones ja tuota, se ei edelleenkään ole kadonneen arteen metsästä, että kun viimeinen ristiretki, niin siinä on semmoinen kohta, jossa se Marcus Brody pitää hallussaan sitä tuota Indin isän Henry Johnson, onko se joku käsikirta ja vastaava, jonka avulla ne pystyy löytämään ton kraalin maalian, niin se on hyvä, kun se on yhdessä kohtaa lähetetty sen tuota kirjan kanssa pakoon, ja sitten Jones on siinä kohtauksessa silleen, kun hänet siis otetaan kiinni, kun se on pelastamassa isänsä, se on hyvä, kun ne kyselee ne vastustajat, että missä se on se tuota, ää, käsikirja, niin sitten se on se Jonesille, se on Markus Brodilla, mutta hän on sellainen kaveri, joka sulautuu joukkoon ja pärjää tilanteissa kuin tilanteessa, ja hän on varmasti jo sadan tuhannen kilometrin päässä mitä kaikkea. Sitten kamera vaihtuu ja se Markus vaan huutelee sille kaupungille, että puhuu kukaan täällä englantia tai muinaiskreikkaa. Nice, <laughs> se, se on ihana, vaan aina hajoillut sille kohtaukselle ihan huolella. Sitten nolla 0 oli kommentoinut, että nämä videot on päivän parantajia, ja kysyy samalla, että miksi mä en striimaa Twitchiin. Niin tuota, multa on itse asiassa joskus aiemminkin kysytty, että miksi mä teen mun livestreamit YouTubeen eikä Twitchiin. Niin mä tuohon vastasin, että siis mä en itse ainakaan ole huomannut mitään eroa YouTuben ja Twitchin välillä striimausalustana. Mä oon kumpaakin siis käyttänyt. Ja mulla kuitenkin joka tapauksessa on yleisö täällä YouTubessa valmiiksi. Ja kerta tuo niinku sisällön tuottaminen ja striimaaminen tänne YouTubeen on toiminut mulla ihan miten pitää, niin en näe syytä vaihtaa Twitchiin ihan sen takia. Sitten Master D. Suomi oli kysynyt tästä mun lego haasteesta, että mä siis meinaan pelaa kaikki Travelers Talesin tuottamat leikopelit, niin kyllä, tätä meinasin. Aa, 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 sitten lisää. Jupe oli sanonut, että ton lumipaikan nimi on Kaip Hatan, ja mulla, on myö ja mulla myös lagaa tämän pelin äänet tosi paljon. Mä en muista, että mä olisin viime jaksossa valitellut siitä, että tässä pelissä lagaa äänet. Mä olin siitä kyllä sanonut, että tässä lagaa noin niinku fysiikat, mutta äänien kanssa mulla ei ole kyllä ikinä ollut mitään ongelmia. Ja no käärmeet ei ole kovin kivoja, mutta me saatiin True Adventure täältä, niin ei tarvitse nyt sitten hätäillä sen kanssa enää yhtään enempää. Ja tota, hetkinen, mihin me tarvittu soittua? Eikö nyt mä tiedän, koska soiduthan ö, klassisesti pelottaa käärmeitä, niin nyt kun meillä on tää soittu, niin me pystytään juoksemaan tänne käärmeiden joukkoon, koska nyt ne mystisesti ei tuhoa meitä, siinä missä me oltaisiin äsken kuultu niille. Vedetäänpä tuo tuolta auki. Sitten tuota, topu, opu Hirviniemi oli sanonut, että katon pikkasen myös näitä videoita, mutta toivottavasti ei haittaa mitään, siis ei todellakaan haittaa, saa katsoa milloin haluaa. Norppa11 kysyi, että onko Luugi mun vapaa-ajan kaveri vai ihan vain nettikaveri. Ja siis Luugi on semmoinen henkilö, kelle mä kyllä niinku juttelen ihan vapaa-ajallakin, mutta meillä nyt on sattumoisin tuota niinku välimatkaa, kun minä asun Rovaniemellä ja Luugi siellä hetkinen porvossa missä se nyt asuu kuitenkin kauempana, että meillä on niin paljon välimatkaa, että ei ne ihan kauheammin pysty juttelemaan sille tai että ei tietenkään livenä voida nähdä, mutta nyt kyllä tulee vapaa-ajallekin jutskailtua sitten. Ää, tuota, Turakainen kysyi, että aionko mä tähän Lego Indiana Jones ykkösestä läpipeluun, todennäköisesti joskus. Sakke 22 EMT ja sanoi, että näiden sun videoiden ansiosta aloin itekin pelaamaan tuota Jones 2. Kiva kuulla, sitten siitä 400 tilaajan spesiaalista oli, muun muassa mm. Patrick Löfgren kysynyt, että kannattaisiko sun tehdä 1H Jones-jakso. Tosta mä vastasin, että en tuu tekemään tunnin pituista Jones-jaksoa ihan vaan sen takia, koska mulla on niinku, Mulla on selkeä suunnitelma tämän läpipelun kanssa, että missä, minkä pituisia jaksoja ja montako tasoa missäkin jaksossa. Niin jos mä tekisin tunnin pituisen jakson, niin mulla menisi ekaksikin suunnitelmat sekaisin. Ja sitten tunnin pituisen videon editoiminen ja kuvaaminen ja YouTubeen uppaaminen on ihan liian suuri ongelma. En saa tehtyä sellaista. Mulla ei riitä resurssit siihen, varsinkaan netti, että en pystyt tekemään. V8 Jello oli sanonut, että muistaakseni Jones 1 pystyy torjumaan kaikkia luoteja lapiolla, se teki sitä ylivoimaisen aseen. Ja siis joo, tuon itse se on, mä, en, mä en nyt se varma voiko tässä pelissäkin blokkaa tuota tuolla tolla tolla, mikä tää nyt on nimeltään Lapiolla, Niitä että voiko silläkin tosiaan blokkaa luoteja tässä, mutta sinne ykkösessä se on joo, ja sitten kun sinne Jones ykkösessä on kans sitä batsuka niin se on ihan parasta juosta vaan semmosia päin ja hakata niillä tuo Lapiolla niitä niiden luoteja pois, niin ei pysty mitään tekemään vastusteet. Ja hei, täältä meille paljastuu nyt pääsy sielujen kaivoon. Ja sitten vikana kommenttina, joka on tullut, niin Noel T. oli kysynyt, että onko mä kiinnostunut moottorikelkkailusta, ja jos olen, niin mikä moottorikelkka multa löytyy? Tähän on helppo vastaus, ei kiinnosta moottorikelkkailu. Mutta jos sainpas käytyä kerrankin kaikki ö, tuota jakson kommentit lävitte. Ja täällä, nyt kuten näkyy, me ollaan täällä sielujen kaivossa, ja siinä on liiton liitonarkki. Oi oh, että siis, se on kyllä, jos joskus ihmiskunta onnistuisi liiton arki löytämään, tai kaksikin. niinku, tai siis, siitähän aika varmoja ollaan, että se liiton arki on ainakin jonkun muotoisenaan ollut olemassa, mutta tietenkään se, että millainen se ihan oikeasti on, niin siitä ei voida saada koskaan täyttä varmuutta, ellei sitä, sitä löydetä. Mutta joo, mä tosiaan mietin, että mä voisin joskus sen mun uskonnotutkielman julkaista, julkaista tai niinku kääntää videoksi ja julkaista, koska se oli oikeasti hyvä video, mie pidin siitä. Tai pidin sitä esitelmän tekemisestä ja mä luulisin, että se toimii hyvin videona. Täytyisi tosi vaan ehkä tehdä sitä vähän mielenkiintoisempi, koska se oli aika semmonen, niin kuin, se piti olla semmoisen vähän niinku tieteellisen tutkielman kaltainen. Ja että, tää on hyvä, Jonesilla on kaiken maailman aseet, sun muut vastaavat ruoskit ja tommonen metallikeppi, tää Marion tulee ja hakkaa nämä käärmeet ihan peruskäsillä, ei mitään ongelmaa. Koska tosiaan tuo Marionhan kaapattiin siellä Kairossa, jos ette muista, ja nyt se heitettiin tänne Jonesin kanssa kuolemaan tänne sielujen kaivoon jossa on käärmeitä, ää, oikeastaan, ää, mä muuten toivon, että tuo pääsee tuolta omia aikojaan pois, mä tainnan tehdä itse asiassa ehkä sillä tavalla, että mä otan täältä ton tuota soihdun ja autetaan se Jones tuon avulla pois, koska siis mä en muistanutkaan, että tässä voi käydä tällä tavalla, mutta tuo on nyt tosiaan vähän semmonen tuo indiä, tuonne jumiin, koska se noita käärmeitä pelkää sitten ei pystynyt hyppäämään, mutta joo, käydään vielä tänne toiselle puolelle viemässä tää soihtu, oliko täällä muuta rahaa missään? Ei ollut. Mulla toki on jo täysraha, mutta otetaan kyllä kaikki mahdolliset kolikot mukaan. Oho, jos mä olisin pudottanut ton soihdun pidemmäksi aikaa, niin mä olisin todennut, ei, mene nyt takaisin. Niin, että jos mä olisin äsken vahingossa pudottanut pidemmäksi aikaa ton soihdun, niin mä olisin hyvin suurella todennäköisyydellä kuulunnoille noille käärmeille, koska ne ovat myrkyllisiä. Ja myrkkykäärmeet eivät ole kovin mukavia. Siitä täysin summittaisesti ihan puhtaasti vahingossa heitetään tuo tuota keihäs oikeaan paikkaan. Ja mitä tämä... ai niin tää on vasta oikean platformin. Nyt käydään sitten vielä hakemassa tuo tuota toinen keihäs, joka on tuolla ylhäällä. Mä muuten tosiaan siis, se vielä sen kameran kanssa, mä oon siitäkin puhunut, niin mä nyt oon alkanut kattelemaan, että mä hommaan itselleni jollain aikataululla ihan oikean niin kuin videokuvaukseen tarkoitetun kameran, niin helpottuu sitten sekin homma huomattavasti itsellä, koska se ei ole kovin kivaa, että tuota, tuota, tuota. Se, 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 ei ole kauhean kiva, että mä joudun aina valittamaan siitä, kun akku on loppu ja kamerassa on huono laatu ja se ei toimi esimerkiksi niiden luigi videoiden kuvaamiseen ja ja ja. Niin se on ehkä vaan kaikille helpointa, että Ommaan itselleni uuden kameran. Semmoiselle voi kuitenkin olla muutenkin ihan apua. Ja nyt kun ollaan saatu tää Marion roikkumaan tänne ja tää patsas on vähän alempana, niin pompataan Indilläkin kiinni. Musta kyllä näyttää siltä, että se ei olisi oikeasti edes yltänyt tuohon, mutta no ei välitetä siitä. Ja nyt koska me saatiin kaadettua tuo hieno Minotaurus patsas, niin paitaan täältä sielujen kaivosta jatkamaan seikkailuamme eteenpäin. Öö, heti jos tää aktivoisten tuota katsiin, niin että mä niinku menin tuonne koska se kuuluis alkaa, no niin siitä. <coughs> Mä sain että tämä peli olisi jumittanut pahemmin tai jotain. Ja nyt päästinkin kattelemaan ulos täältä sielujen kaivosta. tässä on hyvä, kun meidän päät sattu justiinsa totta kai oikeiden tiilien kohdalle, niin näyttää, että nuo India Marion olisi noissa patsaissa. Ja nyt tätä liiton arkkia lähdetään siirtämään, koska se yritetään viedä pois täältä. Eihän me oltu Shanghaissa. Mulla on jostain syystä semmonen muistikua, että kun ei muista näitä paikkojen nimiä, mutta joo, tuota hei, nyt kun me saatiin tuo siilojen kaivu lävitte, niin me voitaisiin lopetella tämä jakso Lego Internet Zones läpipeluuta tähän. Ää, kiitti kovasti kaikille, että katoitte. Jos piditte, niin jättäkää videolle tykkäys, tilatkaa kanava ja kommentoikaa kaikkia kivaa videon kommenttikenttään. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, me oli Lauri, mennään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!